Olet varmaan kuullut tarunhohtoisesta Atlantiksesta, joka upposi merenpohjan antiikin aikana. Toisin kuin muinainen Atlantis, tämän helsinkiläisen jalkapalloseuran Atlantis FC:n juniorijoukkue on vasta matkalla huipulle. Akatemian tarkoitus on kasvattaa nuorista uusia tulevaisuuden ammattilaisia. Joukkue on jo 3 edellisenä vuonna yltänyt A-nuorten SM-sarjan mitalleille. Nyt vuoron saavat itse atlantislaiset. Moro, Atlantiksissa on ollut tämä toinen vuosi. Miksi itse halusin mukaan, niin siinä oli semmoisia juttuja ja asioita, mikä itseäni kiinnosti ja mahdollisuudet onnistuu ja ehkä rakentaa semmoista ympäristöä, mistä itse pidän, niin oli päällimmäiset syyt. Kaveri, joka pelasi sinua Atlantiksessa, kyseli minua, haluatko tuolla treenaa sille ihan muuten vaan. Olen treenannut, koska meillä oli silloin sponsori. Ja mä olin silleen, no miksei. No tuu kattoo, minkälainen meininki. Ja tuu vaan treenaa. Ja sitten mä päätin, että tykkäsin olla täällä. Ja sitten mä päätin jäädä. Ja sitten nyt on ollut 4. vuosi täällä. Et on ollut hyvä matka tähän asti. Millainen ryhmähenki teillä on? Mun mielestä on ihan kiva, että kaverit on ottanut mukavasti mukaan tähän uuteen joukkueeseen. Ainakin intohimoa jalkapalloa ja peliä kohtaan on kova. Kaikki antaa aina kaikkensa. Taitavia kavereita. Aika monikulttuurinen, kilpailuhenkinen ja semmoinen ympäristö, missä pystyy kehittymään. Tää jengi on tosi avoin just. Valppo sulautuu joukkoon, varmaan just sen takia tulee sitä monikulttuurisuutta. Monikulttuurinen hyvällä tavalla. Tavallista enemmän puhutaan englantia, mutta ei käytännössä monikulttuurisuus näin muuten, että jalkapallon yhteinen kieli ja on sitten suomalaisia tai minkä maalaisia tahansa, niin yleensä jalkapallon kieli puhuu sitä omaa asiaa. Yhtenäinen siinä mielessä, että meillä on useampi eri joukkue, jotka harjoittelee läheisyydessä, jolloin kaikki pelaajat tuntee toisensa. Ei ole monen ison seuran ongelmaa, missä ollaan eri puolilla kaupunkia, eri kentillä, eikä juuri nähdä toisiaan. Ja kolmanneksi meillä on tavoitteellinen, mikä näkyy hyvänä tavana ryhmähengessä. Talvisin akatemia harjoittelee enimmäkseen Myllypuron pallomyllyssä ja fysiikkatreenit pidetään vieräisessä liikuntamyllyssä. Kesäisin kotikenttä sijaitsee Pukinmäen urheilupuistossa hyvien kulkuyhteyksien varrella. Millainen treenien kulku on? No se vaihtelee hirveästi, mutta pääsääntöisesti meillä on vähän isompia alueiden päivää ja pienempiä alueiden päivää, 2 ehkä vähän fyysisesti rankempaa päivää viikossa ja sitten on taktisempia päiviä ja sitten palauttavaa ja valmistavaa päivää. Vaihtelee aika paljon päiväkohtaisesti, että miten mennään. Nyt tässä pre-seasonilla varsinkin me käydään läpi uusia pelitaktiikoita ja yritetään luoda yhteistä pelihenkeä. Olette tehneet yhteistyötä Atlantiksen edustusjoukkueen kanssa, niin mitä te olette oppineet vanhemmilta ja kokeneemmilta pelaajilta? No tuolla edareiden treenissä oppii sitä just, saa sitä kovuutta lisää ja tempoa lisää. Pitää paljon nopeammin palloa. No, aika paljon, että treenissä oikeasti keskitytään niitä vitsiä ja otetaan malli niistä koko ajan. Entä jos se peli menee huonommin, niin miten joukkue reagoi? No, en kyllä osaa tarkalleen sanoa, mutta voi olla vähän vihaisia toisia. Valitetaan vähän ja sitten. Bunkkerissa ei nyt tehdä tollaista. Totta kai ne on pettyneitä, mutta ei sitten nousta ja treenataan vielä kovempaa. No jos peli menee huonosti, niin totta kai keskustelen asiaa, niin yritän auttaa. Joka päivä niin virhe tulemme korjaa. Ei se pelkää matchiaikaa. Sen jälkeen harjoitusolosuhteekin me korjaamme virhe ennen matchi tulee. Mä huomaan, että nämä virhe niin yritän korjaa. Sekä kesken pelikin niin yritän näyttää jätkiä, niin miten ne pitää hoitaa homma. Pitää valmis panna itse likoon, tekee työtä. Miten jalkapallo merkitsee sulle? Elämä. Mikä siinä on parasta? No se tuo mulle niin hyvä, ennenkin mä pystyn auttaa ihmisiä ainakin. Varsinkin nämä juniorin puolella, niin ei se pelkää futis sekä futis ulkopuolella, koska pitää olla semmoisen hyvä kuri. Futis tuoda semmoisen positiivinen kuri jätkelle joka puolella elämää. For me, yes. Football for me is everything, you know. When I play football, I will be happy. Mikä on joukkueen salaisuus menestykseen? Mä en sanoisi, että meillä olisi mitään salaisuutta. Meillä on vaan silleen, että me niin, halutaan voittaa jo kaikille peli, mihin me lähdetään. Ja
Meillä on just silleen koko talvi ollut aikaa treenaa kaikkien kun meidän omien äijien kanssa. Niin me ollaan opittu vaan tuntea toisemme ja sitten kun me ollaan lähdetty kauteen, me ollaan niinku asetettu meidän tavoitteet ja sitten mennään vaan peli kerrallaan ja sitten me annetaan kaikki me joka ikisessä pelissä. Välillä niitä pelejä tulee tosi paljon yhteen viikkoon, mutta silti ei kukaan meistä halua hävitä yhtään tai pelata sen. Liikunnan ilo, kehittymismahdollisuudet ja mahtava yhteishenki. Eikö kuulostakin hyvälle? Lisäksi joukkueella ei ole osallistumismaksua, mutta pelaajilta pitää löytyä kova motivaatio ja halu sitoutua kilpatason toimintaan. Uusi kausi on alkamassa ja akatemian yhteinen tavoite on Suomen mestaruus alle 20-vuotiaiden sarjassa. Olisiko vihdoin aika napata kultaa kahden hopean ja yhden pronssin jälkeen? Atlantiksen taru jatkuu.